DJ Super Dude, you sick for this one. Yes, sir. Bank fly, boss walk, jam, nitty gritty. You're listening to the boy from the big bad city. This is Jam High. Do you know who I am? I don't know how to put this, but I'm kind of a big deal. People know me. Boom, guess who stepped in the room? Hey DJ, bring that back. Boom, guess who stepped in the room? The hottest DJ under the sun. Ain't no party once we crash the party. Party over here, ain't shit over there. Ain't no party once we crash the party. It's about to go down. Listen to me now, is you with me now? The biggie, biggie bounce, the biggie, biggie bounce, the biggie, biggie bounce, the biggie, biggie bounce. It's the one and only Eagle Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah, yeah, yeah. You know the West Coast is back for all you suckers. Suckers. So put something in there. Put it in there. Yeah. Suck, Snoop. Top dog by them all, yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CPT, LBC, yeah, we cooking back up. And when they bang this in the club, baby, you got to get up. Cause homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for show. Slip my girl a 44 when she crap in the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up in this mother, just a swing in my head. Trick, quit talking, crip walk if you down with the set. Take a bullet with some grip and take the smoke on this jam. Out of town, put it down for the father of rap. And if you happen to get crack, trick, shut your trap. Come back, get back, that's the part of success. If you believe in the S, you'll be relieving your stress. Da, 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 da. It's the one and only D.R.E. That's Trey the Buck. Da, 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 da. You know I'm mobbing with the D.O.G. Straight off them killer streets of CPT. King of the beach, you ride to him in your fleet. Wood, Goop DeVille, rolling on dubs. How you feel? Whoopty whoop, bud. Green Snoop hitting corners in the lag. With Doc in the back, sipping on yak. Clipping all the amps, dipping through hoods. What up? Compton, Long Beach, Inglewood. South Central, out to the west side. It's California love, it's California bug. Got your boy a gang of pub. I'm on one, I might bell up in the Century Club. With my jeans on, and my team strong. Get my drink on, and my smoke on. Then go home with something to poke on. Locust on for the 2-0-0. Coming real, it's the next episode. Hold up. Elikkä tultiin tätä Jurva Suo Antin uutta tekelettä kattoa, eli tätä sali tulee ja meidän liikettä tulee ja toimistoja tulee ja vaikka mitä. Antti, kerropa vähän tästä. Niin, morjens kaikille. Tää tulee semmoinen kuin hyvinvointikeskus Figure ja tää tulee tämmöinen 1004 hyvinvointikeskus salin puoli ja sitten tulee erikseen kaikki hyvinvointiin liittyviä liiketiloja ja toimintatiloja. Tänne tulee fysioterapiaa, tänne tulee valmennustoimintaa, hierontaa, ravinnemyyntiä, joku kevyt ruokapaikka, kaikkea mitä hyvinvointiin kuuluu. Kyllä. Eli tässä on tämä alakerta, sali alakerta. Tämä on periaatteessa se tulokerros, eli tämä on katutason tila. Tässä on 304 tämä osa ja sitten tuolla on tuommoinen aerobinen parvi 134. Se on korkeastakin aika hyvin. Tämä on 8 metriä korkea tämä tila, että happia riittää. Okay, mennäänpä tuonne ylös käymään mutkaan. Me vaan eilen. Eli tuonne ylös tulee aerobiset laitteet ja... Joo, eli tässä tulee aerobisen puolen, siitä tulee juoksumatot, crossarit, kuntopyörät ja sitten samoin tuommoinen venytteli- ja lämmittelytila. Täältä näkyy tuonne alas aika makeasti, näkee mitä siellä porukka touhuaa ja... Sitten näihin salintiloihin kuuluu samankokoinen blokki kuin tuossa alapuolella, niin kellaripuolella toinen 304 plus sitten vielä 134 tuommoinen ryhmäliikuntatila. Tässä tulee huikea kokonaisuus. Tätä... Mä katsoin sen alakerran salin osa vielä. Olis täältä se meidän liikepuoli? Joo. Kari ylös. Siis meillä on liiketila tuossa alempana. Tässä on niinku toimistotilat tässä. Eikö niin, toimistotila. Joo, okei, mä katson alla. Korkataanko ne liiketilat tuossa samalla? Ja. Tää varmaan on hieno näköinen, kun tää jää pelkäksi lasiksi, niin tulee valua kunnolla sisällä.
Elikkä seuraavana käydään Markon kanssa tilasemmassaan tuosta katutasosta näitä liiketiloja. Ja mä en tiedä, mitä kaikkia yhtiöitä me saadaan siihen nimetä tässä vaiheessa. Siihen on tulossa vaikka mitä, mutta eikä me vielä lopullista listaa julkaistu, mutta teillä nyt kuitenkin tulee liiketilat ja joo. Ehkä me se Luukki uskaltaan tässä vaiheessa sanoa. Niin, Luukki tulee ja Luukki ainakin meidän tilat ja muutama muukin, mutta niistä myöhemmin. Elikkä tänne tulee uusi M-Store. Hienolle paikalle. Se on tässä piikkipaikalla heti ensimmäisenä, kun tullaan sisälle ja käynti tulee kavun puolelta. Siihen tulee lasitusta molempiin suuntiin ja sitten henkilökunnan tilat tulee tuohon perälle ja siitä näkymä sekä tuonne sisäpihalle että tuonne kavun puolelle. On tilaa liikkeellä. Tulee kunnon vaatevalikoimat ja varustevalikoimat ja tietenkin ravinteita omasta sarjasta lähtien, että kaikki mahdollinen. Ja enkä mä kuullut, että teillä on tulossa siihen pari uutta vaatemerkkiäkin ilmeisesti haussa. Joo, kyllä. Saadaan tarpeeksi valikoimaa, että varmasti kaikki, jotka tuohon uudelle tulee, niin löytyy värkit tuosta. On, kaikki löytyy, mitä salilla ikinä tarvii, niin ravinnepuolelta kuin varustepuolelta. Ei muuta kuin seuraavasta ovesta sisään, sieltä löytyy. Ja mä katson vielä se toinen salitila tuossa alla. Joo. Eli oikeastaan vielä on haussa tuo kulmahuoneesta, on ihan viimeisen päälle hienolle paikalle, niin tämmönen kevytruokapaikka, salattipaikka, saa smoothia, jotain patonkia sen tyyppistä, niin saataan sitä kokonaisuus läijään tästä. Kokoinen tila se on. Siinä on semmoinen reilu 104 tuo kulmatila. Siinä on ruokapaikalle hyvä paikka. Asiakkaat tulee suoraan salin puolelta. Sekä salille mennessä että tullessa. Niin, mekin tarvitsisi hyvä lounaspaikka tuohon. Kyllä. Äkkiä joku yrittäjä siihen, vaan pitäisikö se itse alkaa laittaa semmoinenkin ihme pystyyn. Mikä mennään näitä salin omia portaita pitkin täältä. Joo. Elikkä tässä on tuommoinen vähän kevyempi yläroppapuoli ja sitten mennään tänne alakertaan. Ja alalla on sitten heavy-laitteet, elikkä selkä- ja jalkalaitteet. Joo, ne on jäätty kahteen osaan. Kahteen osaan ja voin luvata, että kun aina sanotaan, että naisille ei ole olemassa, niin nyt tulee semmoiset laitteet pakaralle ja takareijälle, lähentälle luotentajalle naisille, että niitä ei ole koko Suomessa. Ja tässä on samankokoinen tila kuin tuo yläpuolella oleva semmoinen 304 neliön tila, eli tähän saadaan kahdelle käytävälle mahtumaan semmoinen lähemmäs 50 laitetta. Ja viimeisen päälle laitteet tulee hammerilta, tulee esimerkiksi rinnalle joka suunnasta ja olkapäälle ja selälle. Ja sekä pakoilla että vapaalla painolla. Niin, sekä että ei pitäisi puuttua mitään tästä kompleksista kyllä. Kurkataan vielä tuonne nuo perällä, eli meillä on täällä sitten viimeisen paljon pukutilat löytyy tuosta. Saunat, kylppärit, isot vessat sekä miehille että naisille. Ja sitten tuohon toiselle puolelle löytyy 134 ryhmäliikuntatilaa. Eli ne on kaikki sitten laitettu tänne eli periaatteessa pukkarestan käynti sekä salin puolelle että tuonne ryhmäliikuntatilan puolelle. Eli pukutilat tulee tuohon ja ryhmäliikunta tuohon puolelle. Joo, eli tässä on niinku naisten ja miesten pukkarit rinnakkain. Perälle tulee sitten isot vessat, saunat ja suihkut ja tuonne tulee naisille vastaavanlaiset ja tuo koko loppuperäosa on sitten ryhmäliikuntatila. Ja sauna tulee myös naisille, kun monella salilla se on pelkästään miehille. Kyllä, ja voi sanoa, että on semmoiset vessat, missä saa niinku läträtä ja meikata, että on kunnolla tilaa. aina sille puolelle tahtoo niitä puutteita tulla, niin tässä on ajateltu naisasiakkaita myös siinä mielessä. Kyllä. Ja myöskin laitehankinnoissa, niin ollaan menty sillä meiningillä, että sieltä löytyy kaikille kaikkea. Että periaatteessa ei ole rajoitteita, se on ihan sama. On se ensikertalainen, joka ei osaa vielä tehdä laitteella mitään, niin löytyy niin hyvä laitteet, että pystyy tekemään. Ja sitten toisessa ääripäässä, niin tämä on kovempaa reinaa kaverikin, niin ei lopu kellään laitteet kesken. On, ja PT-puolelle voidaan luvata kyllä semmoinen ammattitaito, että opita reenaamaan kyllä. Niin, kysymys kuuluu asia, että tuleeko etelästä saakka ihmiset katselemaan ja reenailemaan tänne? Niin, kyllä. Elokuussa olisi avajaiset. Joo. Kesäkuun loppuun meillä pitäisi tämä projekti olla valmis ja heinäkuussa viimeistellään tiloja ja tuo laitteet sisään ja laitetaan vuokratilat ja muut kuntoon ja
elokuussa on koko hyvinvointikeskus Figure-avajaiset. No siellä on kaikki paikalla, jotka pitää olla. Kyllä. Ei meinaa auttaa odottaa, mutta eiköhän tässä vielä työsarkaa riitä. Kyllä, mutta me ollaan Markon kanssa niin pikku poikia tässä hommassa, että niin eri kertaa on mukana. Että niin. Tässä ei ole muuta kuin ilosta saatavaa vaan tässä vaiheessa, että hyvä fiilis on tehdä asioita. On, ja isot hyvät avajaiset tulee ja kaiken maailman muutakin tapahtumaa tulee sitten. Siitä ilmoitellaan kyllä sitten ajoissa ja kuulette varmasti paljonkin. Ja ei muuta kuin tervetuloa pitkin Suomia. Tässä on ykkösmestä Oulussa tästä siitä eteenpäin sitten. Kyllä. Kiitoksia. Moi. Moi.